Mitä sä täällä teet? Mä oon kertausharjoituksessa. No johon piti sattua. On se Härski kanssa? On. Voi hyvänä aika. Tuu tänne, mulla on täällä vakiopöytä varattuna. Tuu yli vaan. Tuu ali vaan. Päivää, johtaja Turhapuro. Päivää. No mitäs me laitetaan tänään? Jos laitettais kahvit minulle ja tälle insinööriystävälleni. Ja laitetaan oikein porsaiden kanssa. Kiitos. Kiitos. En oo ennen kuullut, että jollakin olisi oikein pöytä sotilaskodissa ja vielä pöytään tarjolla. Et vai? Miten sitä on mahdollista? No se johtuu ilmeisesti tästä minun henkilökohtaisesta charmista. Sähän tiedät, että naiset on aina ollut vähän niinku sulaa vahaa sen edessä. Joo. Jahas. Olkaa hyvät. Kiitos. Ja pannaan sinne tilille sitten vaan. Selvä. Selvä. Mitä? Onko sulla oikein tilikin täällä? Totta kai. Minähän en ole sillä lailla tottunut kantamaan ollenkaan käteistä mukana. No, kauanko te olette täällä ollut? Eilen tultiin ja viikko olisi vielä edessä. Entä itselläsi? No minut ylennettiin tänään hevosmieheksi. Mutta ensi viikolla ajattelin kyllä jo olla joku upseeri. Hohohoho. Ei se nyt niin helposti käy. Mekin ollaan Hartikaisen kanssa vaan reservin kersantteja. Kyllä se käy. Saatpas nähdä, kato, minulla on niin tarkkaa ja hyvin suunniteltu tämä tämmönen ylenemissuunnitelma, että se ei yksinkertaisesti voi mennä pieleen. Vaikka ei silti. Kyllä hevosmiehen hommassakin on omat hyvät puolensa. Niin kuin mitkä? Ruokailut. Ehdottomasti just ruokailut. Katsopa, kun meille hevosmiehille on järjestetty tämmönen niin sanottu eturuokailu, että me ehtittäis kuskata sapuskaa pojille tänne maastoharjoituksiin. No, totuuden nimissä täytyy sanoa, että joskus maastoharjoituksessakin tulee syötyä niinku ihan pokkana. Ja sitten kun me tullaan takas komppaniaan, niin meillä on semmonen mahdollisuus mennä niinku tämmöiseen jälkiruokailuun. Kato, kun ei ole ehtinyt niinku normaaliaikaa syömään. Siinä tulee joka aterialla syötyy 3 kertaa ja sehän on kyllä meikäläiselle ihan minimi. No on se kumma, että lihot on enempää, vaikka syöt kuin hevonen. Niin. No minä kyllä yritän sitten vastaavasti levätä mahdollisimman paljon. Härski, tuu tänne! Neitokainen, tuokaapas kuppi kahvia ja porsaan kanssa tälle teknikko Hartikaiselle myöskin. Aiku kiva nähdä sua pitkästä aikaa, terve. Vieläkö te olette ikkunahommissa? No ei, me vaihdettiin alaa. Älä ihmeessä. Mitä te teette? Ollaan nykyisin asiantuntijoita. Annetaan virallinen lausunto asiasta kuin asiasta. Maksusta. Olkaa hyvä. Kiitos. Vai niin. No, mitäs mieltä sinä, Härski Hartikainen, olet niinku asiantuntijana tästä armeijasta? No näin asiantuntijana mä oon sitä mieltä, että tää palveluksen astumisikäraja voisi vaikka vähän nostaa esimerkiksi tonne 50-60 nurkille. Minkä takia? No kato, silloin ei tule armeijassa olemista mitään ongelmia. Kato, sen ikäisenä sitä mies on mielellään poissa kotoa vaikka vähän pitempäänkin. On se Härski! Kyllä sulla sitten leikkaa!